pienissä asioissa. Kiitos. Ole hyvä. Mikä on se voima, joka on ajanut sinua musiikin teossa? Tuo on aika iso kysymys. Mutta siihen voisi vastata tavallaan aika kliseisesti, että sisäinen palo. Ja niin kuin tuossa äsken juteltiin ja monet on sanonut, ja sitä on ilmeisesti tieteellisestikin tutkittu, että ihminen siinä noin 12-vuotiaana tietää sen, miksi hän haluaa tulla ja mitä hän haluaa tehdä. Ja mulle itselle kävi niin, että vuonna 72, kun mä sain mun yläkerran vintin pieneen koppiin, missä mä silloin majailin tuolla kotona Honkaniemessä, taskumankan ja ensimmäisen kasetin Creedence Clearwater Revival, CCR:n Cosmos Factoryn, niin silloin mä tiesin 12-vuotiaana, että mä haluan tehdä rockmusiikkia. Ja mä en tavallaan, sitä on hyvin vaikea ymmärtää, että kuinka sitä jaksaa ja viitsii ja uskaltaa niin kuin lähteä semmoiselle polulle, joka on täysin tuntematon siihen aikaan. 70-luvulla ei ollut vielä tapana, että tytöt säveltää rockmusiikkia tai tekee, että mistä se ylipäätään tuli se idea, mutta mulla sattui vielä sellainen, että mun naapurissa asui Juise Leskinen, joka asui tätinsä luona, Kuusan Ainon luona, tuolla Honkaniemessä ja opiskeli kieli-instituutissa, niin siinä on niin kuin monta semmoista pääräjäyttävää asiaa, joka niin kuin teki sen, että mä lähdin sille matkalle. Ja toisaalta myös ehkä sit se, että kun jälkeenpäin ajattelee, niin mikä ajaa ihmistä, niin onhan siellä niitä kipupisteitä, jotka muokkaa ihmistä. Ja mulla itsellä oli näitä kipupisteitä, että mä olin hirveän ujo ja arka ja semmoinen sisäänpäin kääntynyt lukutoukka ja musiikin kuuntelija, musiikin suurkäyttäjä ja vähän niin kuin koulukiusattukin, siihen aikaan ei ollut vielä silmälaseja, ei niin paksuja kuin mulla, kun mulla on huonot silmät aina. Siinä oli sitten varmaan se yhdistelmä, se ujous ja arkkuus, ja siksi mä esimerkiksi hirveästi rakastin myös Rauli Badding Someröön musiikkia, koska mä koin, että Rauli Badding on myös semmoinen niinku herkkä sielu, ja mä hirveän voimakkaasti samaistuin niinku tämän tyyppisiin tyyppeihin. Kyllä. No nyt kun sä oot liki 60 ja sähän oot tehnyt hurjan pitkän uran, tuleeko sulla kohta melkein... Uskaltaako sanoa, 40 vuotta? Joo, että... uskaltaan sanoa vähän päällekin 40 vuotta. Kyllä, joo. Ja sä oot kuitenkin elättänyt itsesi niin lauluntekijänä ja muusikkona, ja sä oot koulutukseltas myös niin diplomikielenkääntäjä. Elikkä, ja sä oot ilmeisesti ollut koko elämässä yrittäjä myös, että niin sun taustahan on hyvin mielenkiintoinen. Niin, se tavallaan se semmoinen leivän kerääminen pienistä paloista, niin se on mulle niinku tuttu juttu, kun sanotaan. Että vähän sitä sun tätä, niin kuin aika monet taiteilijat tekee elämänsä aikana. Että toki mä oon tehnyt opetustyötä, kirjoitustyötä, käännöstyötä, sit tilausbiisejä, musiikkia, keikkoja. Ja elämähän on semmoista sillisalaattia, mutta tää on niinku monille taiteilijoille hyvin tuttu homma, että se on näitä harmaita hapsia revitään päästä välillä, kun mietitään, että mistä se leipä revitään ja revitäänkö sitä mistään. Ja näyttelijöillä, freelance-näyttelijöillähän on hyvin samantyyppinen tilanne. Ja itse asiassa, niin jos puhutaan niin taiteilijan niin semmoista elämästä tai taiteilijan asemasta Suomessa, niin säveltaiteilijoiden, oliko se keskiansio vuodessa teostotuloja joku 5 000 vai oliko se vielä alhaisempi? Oliko kirjailijoilla joku 5 000? Sitten kuvataiteilijoilla on vielä niin kuin, että monet joutuu sitten tekemään erilaisia hommia, mutta onneksi monet mielellään, niin kuin mullakin on lauluoppilaita myös, niin mielelläänhän sitä omaa tietoa jakaa myös muille, että se ei ole muuta niin kuin pois. Sitten ne tavallaan, mutta mä oon rajannut elämäni niin, että mä haluan
että jollain tavalla näiden mun töiden pitäisi liittyä musiikkiin tai kieleen. Että siitä yli niin mä oon niinku voimaton, mulla ei niinku kompetenssi riitä. Kyllä. No mitä tämä valittu tie on antanut sinulle ihmisenä? Voi, ainakin miljoonia ihania kohtaamisia. Ja niin satoja ja tuhansia ihania ihmisiä ja tarinoita ja sitä, että kun liikahtaa niin kuin sieltä kodin seinien ulkopuolelle, lähtee jakaa niin kuin omaa tarinaa esimerkiksi luentojen kautta tai keikkojen kautta tai musiikin kautta, niin huomaa, että ei ole yksin.